Olipa kerran maailma, jossa meni kaikki joka päivä hyvin. Siellä tapahtui myös kaikkia hassuja juttuja. Mutta eräänä päivänä siellä ei ollut samanlaista, koska auto tööttäsi ja koira pissi suoraan liikennemerkin juureen. Ja sitten lisäksi tyttö nauroi Lokille, joka istui Suomen lipun päällä. Mutta eräänä päivänä lintu jahtasi oravaa katon päällä, koska lintu ei halunnut, että orava on katon päällä, koska se on linnun koti. Ja yhtenä päivänä siellä olikin taas samanlaista ja ihanan rauhallista. Sen pituinen se.